Moi ja tervetuloa tähän videoon. Ja tässä on tämän päivän työmme, työn aihe. Ja aloitetaan file new. Tässä minun asetukset 1280x1024. Tehdään backgroundista aktiivinen. Tämä gradient-työkalu. Ja tähän toimii parhaiten tumma tausta. Otetaan tekstityökalu. Kirjoitetaan mitä halutaan. Näin kirjoitetaan ekotata. Ja lisään nuo asetukset ja näitä hetken kuluttua. Joten Pebble ja Embrace on muuttunut. Close Contour on kove deep. Ja gradient overlay niin on opacity muuttunut, gradient on pysynyt samana ja stroke niin on koko on muuttunut, että kattokaa nämä asetukset, pysäyttäkää video siksi aikaa, että näette, että on samat asetukset kuin minulla, niin on hyvä jatkaa. Ja hienointa tässä on se tekstiefekti, että jos väriä muuttaa tai vaikka punainen, saadaan tämmönen hieno tekstiväri, tämmönen hieno kirkas väriefekti aikaa. Joten kiitos kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Moi!